Mutta oletteko ikinä kuulleetkaan lestadiolaisesta feminististä? Kesäreporterimme lukiolainen Jalmari Sarla lähti suviseuroille etsimään naisnäkökulmaa. Taiteen tekeminen on niin siis sitä, että siihen pitää pystyä keskittyä, kun sitä tekee. Täytyy olla tosi siinä hetkessä läsnä ja sitten sellainen luottamus siihen tekemiseen, että se on nimenomaan sitä, että sen ulkopuolelle sitä ei voi edes ajatella, kun tekee töitä, että mitä tämä on jostain muualta katsoen. Nämä sun teoksessa ovat kuin unimaailmoja, niin mistä sä ammennat sitä inspiraatiota näihin kuviin? En mä voi sitä sillä tavalla eritellä, kun on asioita, joista mä oon kiinnostunut ja sitten oli ne sitten kirjoja tai elokuvia tai tapahtumia mun elämässä tai juttuja, joita mä kuulen, niin mä otan niitä vastaan ja niistä varmaan sitten osa tulee teoksiin. Mutta jos puhuu silleen, että hakee inspiraatiota, niin se saattaa kuulostaa siltä, että olisi joku paikka, mistä voisi, ja että sitten voisi keksiä siitä maalauksen, niin se ei koskaan mene. Et mä ajattelin enemmän niin, että se teema tai aihe pitää tavallaan sisäistää ja unohtaa, kun tekee, jotta siihen tulee semmoinen löytäminen siihen visuaaliseen ilmaisuun tai muotoon. Ihmiset katsovat varmaan aika eri asioita. Tietenkin ne, jotka maalaa, siis taiteilijat, katsoo aika paljon sitä, miten se sivellin jälki siinä kulkee. Tai ainakin puheessaan perittelee enemmän siitä, siis eiköhän sitä katso kaikki. Ja hirveän erityyppisiä kommentteja, eihän mulle tulla sanomaan, jos joku ei tykkää, että tietenkin on positiivisia yleensä, joita mä kuulen. Mutta tämä on iso mahdollisuus, että on tämmöinen tila kuin Tampereen taidemuseo esittää töitä ja sitten musta oli kiva, että on voinut koota eri ajoilta töitä ja sitten saada ne esille niin, että niistä tulee mun mielestä se olennainen. Ja kun jossain yhteydessä oli siitä vähän sen, että mä oon vanha nuori taiteilija, niin mä tajusin täällä, että jos mä olisin vaikka saanut 5 vuotta sitten tämän tunnustuksen, niin täältä olisi puuttunut puolet töistä, koska ne olisi ollut vielä tekemättä. Et siinä mielessä tämä on niinku semmoinen kiva mahdollisuus esittää pitkältä ajalta töitä. Onko tässä näyttelyssä sulle noiden teosten joukossa jotain niin sanottua lempilasta, jotain sellaista, mikä on sulle kaikkein tärkein teos? Mä oon niin varmaan eri vaiheilta ottanut tietyt lempilapset ja sitten niiden ympärille aika luontevasti sitten on tullut ne työt, jotka liittyy siihen. Mutta siellä on niin useampia sellaisia, jos on mun kannalta vaikka tapahtunut jotain työskentelyssä.